No niin, äsken puhuttiin liikkeen annostelusta ja vammojen ennaltaehkäisystä, ja nyt lähdetään puhumaan sitten taas toista kulmakivestä, eli liikkeen laadusta, mikä tarkoittaa liikkeen hallintaa. Todella iso osa tuki- ja liikuntaliongelmista uusiutuu sen takia ainakin, miten me käytämme omaa kehoa, millä tavalla me liikutaan, minkälaisissa asennoissa me ollaan. Ja se uusiutumis, se määrä ja uusiutuminen on vammoja aika valtava, jos 60-85% tuki- ja liikuntaliongelmista on uusiutuvia. Eli todella suuri määrä, mikä tarkoittaa, että se on myöskin taloudellisesti aika iso potti niin kansantaloutta, yritysten, firmojen taloutta ja yksityisiä talouksia. Mutta että meidän pitäisi saada liikkeen laatu semmoiseksi ja meidän tavat liikkua, että se ei aiheuttaisi ylikuormitusalueita meidän elimistöön. Meidän elimistö on rakentunut niin, että se on kuormitusten jakojärjestelmä. Ihan mitä yksinkertaisia fysiikan lakeja, niin mitä pienemmälle alueelle me kohdistetaan kuormitusta, sitä helpommin se rakenne rikkoutuu. Jos me päästään jakamaan se isommalle alueelle se kuormitus, se tarkoittaa, että se rakenne kestää paremmin sen kuormituksen. Heikolle jäljelle ei tietenkään saa mennä. Sano maalaisjärkikin, mutta samalla hengenvetoa voi sanoa, että varmaan iso osa meistä pikkupuotsusta on joskus testannut sitä heikolle jäljelle menoa. Ja sitten kun sinne mentiin, sinne ei kannattanut mennä hyppynä yhdellä jolla, koska silloin mentiin läpi. Jos sinne meni, niin piti olla äksänä sen takia, että jako sen kuorman mahdollisimman laajalle alueelle, ettei kastunut ja jäänyt kiinni siitä. Ja hyvin demonstroi sitä yksinkertaista fysiikan peruslakia, että jaetaan kuormaa isomman alle, niin rakenne kestää sen paremmin. Elimistö toimii samalla periaatteella. Ja ideaalitilanteessa me opittaisiin semmoisia liikemalleja jo nuoresta pitäen, koska paras ikä liikemallien oppimiseen ja niiden ikään kuin sementoimiseen tuonne meidän elimistöön, varsinkin korvien välin automaattiseksi liikemalleiksi, on silloin ennen murrosikää. Niitä opitaan sen jälkeenkin, mutta se vaatii paljon enemmän töitä. Ja sitten pitäisi muistaa se, että niin meidän pitäisi myöskin oppia käyttämään kehoa eri tavalla eri tilanteissa, riippuen myöskin vähän kuormituksesta, mitä käytetään ja minkä tyyppistä liikettä tehdään. Tällä hetkellä, kun me on katsottu ja arvioitu kehonhallintaa, niin me ollaan tehty sitä pitkään niin sanotun neutraalin stabiliteetin läpi, sen linssin läpi, monta vuosikymmentä. Ja se on yksi tärkeä liikestrategia oppia. Ja se on todella hyvä lähtökohta, kun lähdetään opettelemaan liikettä, koska kun oppii sen neutraalin stabiliteetin käyttämisen, niin oppii liikkumaan suurten kuormien kanssa turvallisesti. Ja kun on oppinut semmoisen tavallaan turvasatamaan, niin siitä on helppo lähteä sitten laajentamaan niitä liikestrategioita, liikemalleja, semmoisiin liikemalleihin, missä ei ollakaan enää siellä turvasatamassa, vaan ollaan pois sieltä neutraalista. Ja minkä takia tämä on tärkeää, niin sen takia, että vaikka se neutraalin arviointi on ollutkin se meidän pääasiana linssi, silti suurin osa meidän liikkeestä harjoittelupaikkojen ulkopuolella tapahtuu semmoisella liikestrategioilla malli, missä mikään ei ole neutraalissa eikä pitäisi olla neutraalissa, koska jos me olisi koko ajan neutraalissa, niin se olisi todella energiatehotonta. Ja meidän elimistö on rakentunut vuosimiljoonien ajan minimienergiaperiaatteeseen meidän liikkeessä. Minkä takia se on ollut tärkeää? Niin sen takia, että toisin kuin nykyään, niin energiaa tällä länsimaisessa yhteiskunnassakaan ei ollut niin paljon saatavilla kuin nyt. Eli ei ollut järkeä käyttää enemmän energiaa sen ravinnon hankkimiseen, mitä saatiin ravinnosta. Se olisi tarkoittanut yksilön, heimon ja selkeän koko lajin häviämistä maapallolla. Ja jos joku on todella syvällä istuva vaisto meissä, niin se on kyllä lajin säilyminen, mikä liittyy myöskin yksilön säilymiseen. Eli meidän elimistön liike on kehittynyt minimienergiaperiaatteen kautta. Ja kun me käytetään minimienergiaperiaatetta, niin sitten meidän pitäisi muistaa se, että nykyinen trendi, missä treenataan paljon lihasta, niin ei välttämättä aina palvele sitä minimienergiaperiaatetta, vaan tämä lihaksen treenaaminen on myöskin muoti-ilmiö, trendi. Ei elimistölle ole tarkoituksenmukaista myöskään kantaa ylimääräistä määrää lihasmassaa mukana. Riittävästi, mutta ei liikaa. Ja sen takia täytyy muistaa, että lihas ei ole ainut liikkeen tai voimantuoton rakentaminen elimistössä, vaan sidekudos tuottaa myöskin elastista voimaa. Ja se on siitä hauskaa, että se on vähän semmoista kuminahommaista energiaa.
Eli jos kuvittelette sitä, että venytätte kuminauhan, pääsette irti. Ja kun te venytätte sitä kuminauhaa, niin se varastoituu energiaa, elastista energiaa. Ja kun päästään irti, niin se vapautuu, aiheuttaa liikettä. Ja meidän sidekudos toimii samalla tavalla, tämmöinen säikeinen sidekudos varsinkin. Ja jänteet on nostettu siellä esille hyvin vahvasti jo kunhan pitkään, vuosikymmeniä ainakin, tuottamaan elastista energiaa. Mutta kaikki säikeinen sidekudos, missä on kollageenia, varsinkin tyypin 1 kollageenia, tuottaa elastista energiaa. Ja sidekudos on meidän yleisin kudos ja rakenne koko elimistössä. Eli meillä olisi mahdollisuus tuottaa paljon sitä elastista energiaa. Ja meidän perusliikkuminen rakentuu itse aika vahvasti sen sidekudoksen tuottaman energian varaan. Eli tarkoittaa sitä, että jos vaikka kävellään, niin se valtaosa kävelyn tarvittavasta energiasta voitaisiin tuottaa sen sidekudoksen elastisen energian kautta, jos on hyvä kävelytekniikka, ei siis lihaksen tuottaman energian kautta. Ja nyt siinä kävelyssä ja perusliikkeessä, mikä on tämmöistä kuormitukseltaan submaksimaalista, eli matala intensiteettistä, sitä voidaan tehdä pitkään, eli se on rytmistä ja syklistä, niin siinä tämmöinen energiatehokkuus olisi äärettömän tärkeää, se on ollutkin vuosimiljoona, siihen meidän elimistö on kehittynyt. Niin kun me ollaan liikkeessä, niin se liike, mitä me tehdään, niin se lataa sen sidekudoksen, ja kun me liikutaan sen jälkeen sen latauksen, eli venytyksen jälkeen heilahdetaan se toiseen suuntaan, niin se vapautuu se elastinen energia siihen liikkeeseen, tuottaa sen liikkeen itse asiassa. Ja siinä energiatehokkuudessa päästään jopa niin suuriin lukuihin, että jos me pystytään lataamaan se sidekudos 100 kilolla sen liikkeen aikana, niin se voisi tuottaa takaisin elastista energiaa sen liikkeeseen 93 kiloa. Eli vain 7% energiasta se ei haidu eikä muut eikä häviä, mutta se muuttaa muotoa lämmöksi ympäröiviin rakenteisiin esimerkiksi. Eli näin me saataisiin kävelystä äärettömän energiatehokasta. Juoksu kannattaisi käyttää sitä elastista energiaa mahdollisimman paljon ihan missä tahansa liikkeessä, missä pitää tehdä syklistä, rytmistä suoritusta ja kuorma on submaksimaalinen. Niin kannattaisi pyrkiä maksimoimaan sen sidekudoksen tuottama elastinen energia, koska elimistö on rakentunut sen minimienergian periaatteen kautta ja rakentunut niin, että silloin kun me käytetään submaksimaalisia kuormia ja tehdään paljon toistoja, niin tarkoituksenmukaista olisi käyttää strategiaa, missä käyttää mahdollisimman paljon sitä elastista kuminauhamaista energiaa. Mutta silloin se tarkoittaa semmoista liikemallia, että sitä neutraalia stabiliteettia ei kannata käyttää enää siinä liikkeessä liikestrategiana. Se ei ole tarkoituksenmukaista, vaan tarkoituksenmukaista olisi käyttää silloin liikestrategiaa, missä mikään ei ole neutraalissa, mikä tarkoittaa, että kaikkien luiden välit, nivelet aukeaa sopivasti, mikä aiheuttaa venytyksen sinne sidekudokseen, jota voidaan käyttää siihen liikkeen tuottamiseen. Jos me olisi koko ajan selkä suorassa ja neutraalissa, se olisi jäykkää, se olisi kömpelyä, me olisi käyttämään enemmän lihastyyppistä voimantuottoa, mikä tarkoittaa, että käyttäisi myöskin turhaan enemmän energiaa. Se olisi myöskin hitaampaa. Eli jos me tehdään suoritusta, missä pitää olla nopea, että pitää pystyä menemään pitkän matkaa, niin kannattaa miettiä liikestrategioita ja malleja, missä käytetään elastista energiaa. No, minkä takia mä puhun vammojen ennaltaehkäisyssä erilaisista liikemalleista ja strategioista? No, sen takia, että kun ymmärtää, minkälaista liikemallia kannattaisi käyttää missäkin tilanteessa, minkälaisissa kuormitusolosuhteissa, niin ymmärtää myöskin, että millä tavalla sitä liikkeen laatua kannattaisi arvioida, minkälaisilla liikkeillä ja millä tavalla lähtee opettamaan näitä mahdollisimman laadukkaita liikkeitä sinne asiakkaan ja urheilijan arkeen. Eli tarkoittaa sitä, että kun ymmärretään eri liikestrategioiden laadun yksityiskohdat, niitä pystytään arvioimaan. Ja sen takia meidän pitäisi monipuolistaa näitä meidän liikkeen arvioinnin työkaluja niin, että siellä olisi eri liikemalleille, eri liikestrategioille liikkeen laadun testaus automaattisena. Koska jos esimerkiksi nelivuotiaista liikkeessä, mitä mä käytän fraasina sillä, kun käytetään liikettä, missä mikään ei ole neutraalissa, niin jos ei siinä pystytä jakamaan sitä nivelten, oikeastaan luitten liikettä tasaisesti läpi sen kehon, vaan jostain kohtaa tulee paljon enemmän liikettä kuin jostain muualta. Se tarkoittaa, että jostain tulee paljon liikettä, niin silloin siihen alueelle, mistä tulee paljon liikettä, kohdistuu myöskin paljon kuormitusta. Paljon enemmän kuin sille alueelle, mistä liikettä ei tule.
mikä tarkoittaa sitä, että sinne tulee alue, missä vammariski kasvaa. Ja se ei tarkoita vielä sitä, että sinne tulee vamma, vaan kaikki yksilöitä. Ja se riippuu siitä, että millä tavalla elimistö pystyy sietämään tämmöisiä ylikuormituskohtia yksilöllisesti, miten se muu keho liikkuu sen liikkeen aikana. Eli ei voi varmistaa, että vammari tulee, että vammariski kasvaa, koska kohdistetaan paljon kuormaa pienille alueille. Niin jotta me päästään arvioimaan tämmöisiä liikemalleja, niin meidän pitäisi oppia ne periaatteet eri liikestrategioiden liikemallien taustalla. Ja päästä sitten tätä kautta opettamaan myöskin asiakkaita ja urheilijoita liikkumaan niin, että he pystyisivät minimoimaan sen vammariskin sillä, että he pystyvät jakamaan kuorman mahdollisimman tasaisesti, mahdollisimman laajalle alueelle sinne kehoon. Ja samalla, kun he minimoivat vammariskia tällä kuormusten jakamisella, heitä myöskin maksimoi suorituskykyä. Koska he samalla maksimoivat kyvyn käyttää esimerkiksi sitä elastista energiaa, joka on ilmasta energiaa. Mikä tarkoittaa sitä, että jos on laji, jossa on koko ajan vähän liikkeessä, niin pystytään liikkumaan niin, että käytetään minimaalinen määrä energiaa, mutta samalla se on myöskin tehoa siinä tekemisessä enemmän, kun pystytään samalla yhdistämään lihaksen tuottama voima siihen sidekudoksen tuottamaan voimaan. Eli se vammojen ennaltaehkäisy, kun katsotaan liikkeen laatua eri liikestrategioissa, vammojen ennaltaehkäisy ja maksimaalinen suoritus kulkee ihan käsi kädessä, koska samalla kun käy niin, että käytetään liikemalleja puhtaan vaikka heittämisestä, missä on koko kehon mukana, missä minkään ei pitäisi olla neutraalissa, kun tuotetaan voimaa, vaan ehkä käydään neutraalissa, mutta päässä liikutaan neutraalin ulkopuolella. Jos siinä käy vaikka niin, että kun lähdetään heittämään, niin olkapää liikkuu paljon, mutta lapa ei liiku, niin se tarkoittaa sitä, että olkanemme liikkuu yksinä, se kuormus keskittyy pienelle alueelle. Niin samalla kun vammariski lisääntyy sen kuormuksen keskittymisen takia, kun se tulee pienelle alueelle, niin samalla menetään voimantuottokykyä, koska täällä kudokset myöskin venyttyy paljon, ja kudos venyttyy paljon, jos puhutaan lihaksesta. Jos lihas venyy paljon, joutuu kauas omasta lepopituudestaan, niin se menettää samalla voimantuottokykyä. Mutta samalla, eli silloin menetään suorituskykyä, mutta samalla sitten kun lapa ei liiku, niin sitä liikuttavat lihakset, niiden voimantuotto ei ole myöskään mukana siinä suorituksessa. Eli liikemallien ja liikestrategioiden ymmärtäminen, periaatteiden ymmärtäminen ja minkä tyyppiseen liikkeeseen mitäkin strategia kannattaa soveltaa, niin se on yksi ehdoton ydinosa-alue siinä, kun lähdetään minimoimaan vammariskiä, ennaltaehkäisemään vammoja, jotta osattaisiin liikkua mahdollisimman tarkoituksessa missä tahansa tilanteessa ja kuormitusolosuhteissa. Meillä on paljon eri liikemalleja, nyt mä oon puhunut kahdesta eri ääripäästä. Neutraali stabiliteetti, mikä tarkoittaa sitä, että meidän selkä on suorassa. Silloin kun selkä on suorassa, niin se ei ole suorassa. Vaan tilanne on se, että lannerannassa on notko, rintaranka on vähän kupera, eli se on kyfoosi, ja kaularannassa on pieni notko, eli se on pikkusen kovera. Ja kun neutraalia rankaa käytetään, niin se on pääasiassa tarkoitettu käyttäväksi silloin, kun me lähestulkoon maksimaaliset kuormat, jotta ollaan turvassa sen todella suuren kuorman kanssa, eikä rikota sitä selkeä eikä sen rakenteen. Sitten kun käytetään submaksimaalisella intensiteetillä kuormia, tehdään syklistä, rytmistä suoritusta vähänkin pitempään, niin silloin pitäisi siirtyä kohti niin sanottua neliulotteista liikettä, missä mikään ei ole neutraalissa, vaan liikutaan kolmiulotteisessa avaruudessa ja vielä rytmitään sitä liikettä mahdollisimman tarkoituksenmukaisesti niin, että se liike jakaantuu mahdollisimman tasaisesti sinne kehoon ja samalla päästään maksimoimaan sitä sidekudoksen tuottamaa voimaa. Päästään sen minimienergian periaatteen kanssa tekemisiin. Ja sitten se on todella suuri määrä hybridiliikettä sen neutraalin stabiliteetin ja neliulotteisen liikkeen välissä. Erilaisia sekamalleja näistä. Ja näitä meidän pitäisi päästä arvioimaan ja opettamaan, niin että liikuttaisiin mahdollisimman tarkoituksenmukaisesti eri liikemalleilla eri tilanteissa.